Meillä on aika vahva tarve osoittaa muille ihmisille, että kuinka me ollaan hyvän puolella ja hyviä ihmisiä. Ja me tehdään sitä vähän niin kuin performatiivisesti. Ja mä oon huomannut, että mä oon itse tehnyt ikään kuin vuosikausia alitajuisesti aika paljon sellaisia teoksia ja tekstejä ja tietenkin jotenkin myös jossain tällaisissa haastatteluissa niin sitten kertoo aina, että mitä kaikkea paremman maailman puolesta on tehnyt. Sitten kun katsoo niin kuin munkin elämään silleen lähemmin, niin ehkä se käytännön toimiminen sen paremman maailman puolesta, että olekaan ihan niin kuin sitä, kuinka paljon niin kuin sitä julkisesti haluan sanoa. Ja se ei ole silleen, se on niin kuin aika laaja, ehkä mä voisin sanoa jopa ongelma. Se kuulostaa kai luontaiselta, mutta halutaan antaa hirveän hyvä kuva itsestämme. Ja se voi olla yksilö tai se on yritys tai tyyli niin kuin Serlakiuksen museo, niin mehän niin kuin aika harvoin ollaan julkisesti kauhean niin kuin rehellisiä siitä, mitä siitä oikeasti tapahtuu. Tämä on niin kuin ehkä vaikein kysymys aina, että mistä sait idean mihinkin. Ja mulla on usein silleen, että mulla on niin monta päällekkäistä ideaa ja vaihtoehtoista ideaa, että en mä oikein itsekään osaa sanoa, mistä kaikki on alkanut, mutta mähän olen nyt siis tehnyt aika paljon teoksia, jotka on poltettuja. Ja sitten mä oon miettinyt hirveästi erilaisia rakennuksia, jotka olisi poltettu. Ja mä oon tehnyt aika paljon taustutkimusta, just kaivannut niin kun esimerkiksi minkälaisia rakennuksia on mielenosoituksissa poltettu. Ja ne on tietenkin aika usein jotain yrityksiä. Mäkkärit palaa hyvin usein antikapitalistisissa miekkareissa. Ja totta kai sitten jossain vaiheessa Pohjoismaissa oli tällainen omituinen surullinen tapa polttaa kirkkoja. Norjassa varsinkin paloi tosi monta. Eli vaihtoehtoja oli varmaan kauheasti erilaisia, hyvin symbolisia rakennuksia, jotka olisi ollut niin kuin palannut ja sitten tuotu museon sisään. Nämä lasimaalaukset on tehty siis siellä samassa paikassa, missä mä oikeastaan koko ajan tehnyt, että mä sit löysin tällaisen 200 vuotta vanhan lasipajan Münchenistä, jonka nimi on siis juhlavallisesti Mayersche Hofkunstanstalt. Ne on tosiaan, ne tekee Vatikaanille ja sinne tänne aika tosi hienoihin paikkoihin maailmalle lasimaalauksia ja mosaiikkia. Ja ne on tosiaan 200 vuotta sitten aloittanut kirkkojen lasimaalausten tekemisen ja edelleenkin ne aika paljon restauroi niitä vanhoja kirkkoja, mitä ne on tehnyt tässä 200 vuoden ajan. Ja se on sellainen perinteisesti käsin maalatut lasit ja sitten jokaisen maalikerroksen jälkeen se menee sitten uuniin ja se kristallisoidaan siis osaksi sitä lasia. Lyijylasia me ei tehty, koska se ei oikein sopinut tähän tilanteeseen. No se on sellainen mustan paikkaa pitää sellainen emalimaali. Mä teen tosi paljon versioita samoista teoksista ja mä oon käyttänyt tuota tekstiä aika monta kertaa aikaisemmin. Ja sehän niin kuin, ihmisten mieleyhtymäthän liittyy aika usein tietenkin siihen kontekstiin. Ja tässä kohtaa, kun se on tuollaisessa oikeasti kirkkoikkunassa, niin tietenkin se vie vähän johonkin muualle kuin jossain galleriassa. Ja ehkä siellä galleriassa enemmän ihmiset varmaan näkee ne kaupalliset logot, mitkä siinä on niin kuin aika vahvassa asemassa. Mä teen tätä tietenkin yleisölle, niin kyllä mä koen, että olisi se kiva, että se herättäisi niissä tunteita. Ja tietenkin mä yritän jotenkin etukäteen miettiä sitä, että minkälaisia ne tunteet olisi. En ajattele vaan sitä, että mitä se mussa herättää, vaan mä yritän vähän silleen skannaa myös, että minkälaisia erilaisia tunteita ihmisissä voisi olla, jotka ajattelee toisella lailla kuin minä. No esimerkiksi se Mäki Jeesus-teos, joka tosiaan synnytti siellä Israelissa, jossa sen ei edes pitänyt olla, niin aika väkivaltaisia reaktioita, niin se oli ehkä ensimmäistä kertaa mun elämässä sellainen tilanne, että mä vaan niin kuin mieluummin en olisi ollut siinä keskipisteessä. Mikä on silleen hassua, koska tavallaan suurimman osan taiteilijaurasta jotenkin yrittänyt hakata jotain rumpua ja saada huomioon teoksille ja herättää tunteita ja sitten yhtäkkiä tuleekin sellaista huomioon, jota ei tosiaankaan haluaisi. Et ehkä mä mieluummin kuitenkin otan myös ne sellaiset niin kuin tunteet ja reaktiot, joita mä en olisi
ennakoinut ja en olisi halunnut, koska kyllä ne on sitä aika niin kuin vahvoja oppimisprosesseja myös itsellekin. Ja sitten jos haluaa lähteä dialogiin, niin ne on aika hienoja paikkoja usein myös lähteä dialogiin. Et niissä on paljon hyvää ja paljon huonoa sitten tappouhkauksista sitten ihan niin kuin hedelmällisiin oppimisprosesseihin, kun tapahtuu jotain tuollaista yllättävää. Sanotaan, että tämä niin kuin teos on syntynyt Trumpin aikakaudella, niin sitten jotenkin ehkä se on osittain, et eihän se, mullehan se ei ole siis mikään kirkko, vaan se ei ole niin kuin myöskään sitä, että se puhuu mistään kristillisyydestä tai siitä, että kirkko pitäisi polttaa, vaan enemmänkin ehkä se on niin kuin meidän ympärillä oleva maailma, joka on jotenkin niin kuin palaa. Ja sitten samaan aikaan me jotenkin ei kiinnitetä hirveästi huomioon siihen, että kaikki ympärillä palaa, vaan me jotenkin tarraudutaan vaan siihen niin kuin johonkin ihanaan ja kauniiseen, koska me ei jotenkin haluta diilaa sen kanssa, koska me jouduttaisiin itse jotenkin osalliseksi ja jouduttaisiin niin kuin esittämään meidän mielipiteemme ja jouduttaisiin konflikteihin, jouduttaisiin niin kuin vastuuseen asioista. Tämä on ollut hirveän pitkä prosessi muutenkin, että tämä on siis kestänyt monta vuotta ja sitten toi koronan takia toi siihen vielä niin kuin ekstra puolen vuoden. Siis totta kai se on ainakin mun mielessä muuttunut ihan täysin toisenlaiseksi teokseksi ja kyllä mä oon sitä ehtinyt myös hioa ehkä, niin kun nythän se vasta päästä rakentaa. Siis mä oon vaan niin onnellinen jotenkin, että se on pystyssä nyt tällä hetkellä, koska siis kun viime vuosi oli ihan kauhea, kun kaikki oli peruttu ja ei mulla ollut siis, että kaikki näyttelyt siirtyi ja jotenkin tää on vaan niin hienoa riippumatta siitä, että nyt avajaisia ei voida järjestää ja ei voi tietää oikein kuinka paljon porukkaa tulee, niin silti mä oon vaan jotenkin onnellinen, että se on nyt pystyssä. Ja oikeastaan se fiilis, minkä mä haluaisin tossa, että ihmiset tulee, kun ne tulee sinne sisään, niin että se on tosi vahva tunne. Että se on niin kuin sellainen täysin palannut, romahtanut, hyvin niin kuin vahvasti emotionaalisesti latautunut rakennuskirkko, joka on niin kuin palannut karrelle, mutta sitten siellä onkin se niin kuin ihme säilynyt siellä takaseinässä. Ja että se jotenkin ehkä saisi ihmisiä miettiä tätä aikaa ja ehkä niin kuin näiden aikojen ristiriita. Ja ehkä se kysymys onkin se, että halutaanko me oikeasti niin kuin puhua näistä avoimista. Mä oon tietenkin sitä mieltä, että meidän pitäisi puhua, mutta toisaalta välillä me ansaitaan myös vain sitä kauneutta, something beautiful.